Nyt on niin kova pakkanen, että piti Kimmo Sasilta lainata tätä karvalakkia ja näitä hanskoja. Viime viikon BenTV:n päätin sanoihin, että laittakaa nyt ne rajat kiinni koronavirukselta. Tämähän on aivan järjetön tilanne, että lapset ei pääse harrastamaan, yläkoululaiset tai lukiolaiset joutuu käymään etäkoulua ja samaan aikaan meillä rajat vuotaa kuin seula. Ajatelkaa nyt esimerkiksi Virossa ja Ruotsissa yli 10-kertainen määrä koronaa Suomeen verrattuna. Ja nyt kun on vielä tämä vaarallinen muuntovirus, niin sieltä vaan tullaan Suomeen. Hallitus on perjantaina, siis viikon päästä, kokoontumassa kiristämään rajaa terveysturvallisuutta. Tietämättä mitä hallitus on päättämässä, mä sokkona kannatan hallituksen toimenpiteitä. Hallitus ja Suomen terveysviranomaiset on tehnyt hyvää työtä koronan torjumisessa ja nyt pitää huolehtia siitä, ettei tässä kalkkiviivoilla sitten kaaduta ja varsinkin tämän muunnoksen kautta tilanne räjähdä käsiin. Eli perjantaina hallitus päättää uusista toimista. Mun mielestä pitäisi päättää vielä enemmästä. Mitä mä tarkoitan? Monissa Suomeen rinnastettavissa maissa, kuten Norjassa, Hollannissa, Saksassa, Itävallassa, Belgiassa, Espanjassa, Italiassa, on säädetty, että ihmisiltä vaaditaan maahan tullessa etukäteen testitodistusta, tuoreesta testistä, esimerkiksi 72 tuntia, tai ihmiset laitetaan pakolliseen testiin, ja näihin voi liittyä vielä tiettyjä pakollisia karanteenimääräyksiä. Miksi ei Suomessa? Ja tällä asialla on kiire, jokainen viikko voi olla nyt ratkaiseva. Mulla on tähän kiireeseen myös ehdotus. Eduskunnassa on parhaillaan käsittelyssä tartuntatautilain muutos, joka ei koske näitä. Miksi ei hallitus anna nyt perjantaina täydentävää esitystä, jossa tuotaisiin nämä rajaterveysturvallisuus välttämättömät pykälät? Jos ei täydentävää esitystä anneta, jonka eduskunta siis kokoontuisi vielä tammikuussa lähettämään valiokuntiin, niin voitaisiin jopa ajatella, että hallitus suoraan eduskunnan valiokuntiin, perustuslakivaliokuntaan, sosiaali- ja terveysvaliokuntaan, hallintovaliokuntaan ja niin edelleen, toimittaisi tarvittavat pykälät. Totta kai tämä viivästyttäisi nyt eduskunnassa olevan tartuntatautilakiesityksen käsittelyä, mutta samalla me saataisiin viikkojen aikasäästö verrattuna siihen, että hallitus jatkaisi nyt näiden esitysten normaalia valmistelua sen esityksen pohjalta, joka oli lokakuussa eduskunnassa. Sanon vielä, että totta kai tällaisista tiukennuksista olisi haittaa, mutta olisiko se haitta suurempi kuin haitta siitä, että tämä virusmuunnos pääsisi laajasti leviämään? Voi olla, että ei tarvita näitä toimia, mutta kannattaako meidän nyt ottaa riski ja pitää rajat liian auki? Toivon, että tällaisten pykälien antamisen esteenä ei ole meidän ylikireä perustuslain tulkinta. Tässä on kyse siitä, mistä presidenttikin puhuu, että voidaanko yksilön perusoikeuksia rajoittaa, jotta suojellaan muiden ihmisten perusoikeuksia. Tässä tapauksessa oikeutta terveyteen ja viime kädessä oikeutta elämään. Toivon, että pykälät annetaan ja että perustuslakivaliokunta tekee tulkinnan, joka on ihmisten terveyttä ja elämää suojeleva. Kiitos ja moi!